Enpä tii. Vois nyt toimi sen verran, että pääsis koittaa vaikka läpi menee tämän peli. Mä kohta koitan jossain Windows modissa pelaa tätä, jos ei silloin sattuisi kaatumaan. Nythän tää on koko ruudun. En tiedä mitä siitä olisi hyöty, mutta aina sitä voi kokeilla jotain erilaista. Jos se tuurilla sattuisi toimimaan. Uudestaan! Mä niin tykkään pelata tätä peliä, ai että. Aion vaan tästä lähtien joka päivä striimata tätä peliä. On tää niin kiva peli. Musiikit on aivan loistavat. Pelattavuus niinku... Koko ajan tulee jotain uutta tekemistä. Grafiikat on aivan mahtavat. Ja niin edespäin. Kyllä tää on niinku aivan 5/5 peli. Slenderman Pro striimai. Juuri hän. Nämä on nyt täällä heinäpaaleilla. Missä ne talot? Miten kataloille mennä? No käydään talot ensin on tuolla. Siinähän se vasta olisikin. Joutuisi kyllä joka päivä omena mehua vetämään, että tätä kestäisi, niin tulisi vähän kalliiksi se striimaamishomma. Pitäisi lyödä donaatinappi tuonne ja aina vähintään 2 000 päivässä saa donaateet. Subinappula tuonne ja niin edespäin. Olisi varaa kustantaa se mun kaikki omena mehu, mitä siinä menee. Ja nyt tääkin voi olla tyhji. Olihan se täällä. Tutum. Pommitukset alkaa samanti. Joo, ja siis tosiaankin se VR, jos tähän peliin vaikka vetäisi, se lähtisi runaamaan tätä peliä tuonne tapahtumiin. Miljoonan subaajan spessuna vedän tuon Slenderman-asun vielä päälle. Niin edespäin. En mä ainakaan tää heinäpaaleillakaan näe. No niin, siinähän se kyttelee. Joo, kyllä nyt tää niin hyvä peli, että ehdottomasti pitäisi runata tätä kaikkialla. Kukaan muu uskalla tyyliin kattoakaan, niin meikä vaan vetelee rennosti tätä. Saan aina 7/8 ja kuolee. Voi harmin paikka, eiköhän mennä seuraavan runan ja pelin pari, että ei nyt kerkee uudestaan ottaa enää. Voi harmin paikka. Noin kaikilla lopuilla paikoilla pitäisi olla laput sitten, kun tuolla heinäpaaleilla ei ollut, eikä Digletillä ollut. Ja saatoin vähän tota Digletti-nimitystä vähän tartuttaa joihinkin ihmisiin ainakin tuosta ekasta paikasta. Mitä seurasin, niin siellä vähän Diglettiä mainittiin aina, että käyvät tuossa Digletillä ja niin edespäin. Saatoi vähän tartuttaa sitä ihmisiä. Vaikka oikeastihan se onkaan joku heinäsiilo tai joku semmonen.
Joku jopa fiksusti semmosella nimellä sitä osas sanoo. Ei ku Diglett. Digletti se on. Ihan selvästi sen näköinen. Eniten tässä pelissä kyllä jännittää nykyään se, että kaatuuko tää kohti. Eli joka otta kuuluu dyn. Mit? Eelä oo tuommonen nimimerkki. Jiksni. Etkone. Jiksni. Kiitoksia followista. Tervetuloa joukkoon, vaikka mä en sun nimeä osaakaan ehkä sanoakaan oikein, mutta kiitos nyt kuitenkin. Tervetuloa ja iltaa iltaa. Siinä on muutama konsonantti lyöty peräkkäin nimimerkki. Missä se muka on, se Slenderi? Okei, se auto. Olisiko se täällä se auto? Sen on pakko olla tää. Tuolta. Tuo vie vissiin sinne. Ei nyt sinänsä, mutta taitaa olla aina meikäläisen näissä puhumisissa vaan aina ongelma. Meikäläinen koskaan osaa sanoa kenenkään nimimerkki. Siinä se on! Ota se! Herranen aika! Ota se paperi siitä! Kiitos Jumala, kiitos! Lopeta tää peli jo. Voisko tää nyt loppua? Nyt kyllä. Voi voi, hetkone. Ei kai tää peli jatku. Mitä tässä nyt pitää tehdä? Vai saaks tää nyt... Olisiko se mukaan oikeesti aina ollut noin lähellä tuo puu ja toi autokin, että tosta olisi vaan juossut suoraan eikä tota tietä pitkin. Se on siinä!
Näin sitä kyllä kovin pitkään päässyt nauttimaan. Kiitoksia Geigestä. Mitä se tinkki siellä? Elä oo tinkki tuommon. Älä tuu droppaa mun tunnelma. Joo, siinä oli Slenderi. Ei. Joo. On tää hauska peli. Ei enää koskaan tätä peliä.